piti saada ne paskat asetukset täältä näin ja näin. Ja nämä kaikki ne oli 10, ei muuten kulunut koskaan. Ja nyt valitaan Start New Game. Oli pakko aloittaa Rosardia, kun suomalainen peli suomalaisille gamereille. Vittu, mun tuli FPS-droppi kyllä 30. Hemmetti, mä luulin, että lagas. Ja nyt se nousi takas 6000. Oho! Päkipuska. Mä sanon suomeksi. Haluutko? Joo. No mennäänpä asetuksiin, poika. Tekstitys. Kyllä. Ei me mitä tee. Pääkiläski. Turkki. Tätä me osaamme kyllä. Polski. Missä Portugali? Vitut osaat. Okei, englanti. No otetaan. Nosse nysse. No vähän sanoin megse. Megse. Vedä se englanti, no niin. Okei, vedetään. It had been 4 years and 13 asteroid fields since we found it. Joo, englanti joo. Our team had been on a long streak of bad luck. And the latest asteroid we were drilling was the Worst. Aikamoinen pettymys. That day, I was on a turbo from a drill rig. I was returning to the Sinne meni rock. kaikki meidän toivotukset. That Turha day ostos was oli, the eli day of the Turhaa. big Noin. 8 euroa hyvä. Exit to mine menu. Ehkä pitäisi. the day En our oikeesti, luck luuliks sä nyt? changed. Aika saipa juttu. I should have known then. There's no such thing as coincidence. Tunnin päästä. It's all connected. Yeah. Talk about a bad day gone worse. This is Big Daddy 427 requesting permission to land. Big Daddy 427, you're clear to land. Hangar 31R. Caution, traffic with ion turbulence. Welcome back, Sean. Big Daddy 427, Hangar 31R, traffic, check. Much obliged, Scott. Ja eli kutskenen aikoina me pidetään joku hiljaa. But it never pays, and we're down and dirty with the underdogs, hurting for the numbers in the captain's logs. And his evil ways, as a man he won't tell. I see no way out of hell. Like she's away from home, just my demons and I alone. This hammer, my key, this my wishing way out. I gotta find my way out of hell. Yeah. Se klassinen ajan niinku alahuudessa tällainen luukut auki koko ajan. Näet sä silloin? Niin ne pohjaluukut vaan. Tässä ladataan vähän. Ladataan. Recharge. Se luku laskee tuolla. Piu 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 piu. Okei, mistä se on? Testaa nyt. Ota mun pitää selittää sun lakkuun noin. Hoplaa. Katso sitä. Hui. Tossa se krääplaa varmaan nää. Ei. Hui. No mitä? Et sä hypi siitä. Mene eteenpäin. Vitsi laasinetti. Miksi mulla ei näy? Mitä? Miten mulla katso suoraan niinku tavallaan? Kato. Se on valo. Taskulampu. Tommosia tulevaisuuden taskulampu. Hyvä flashlight. Niin. Aika kirkas. Onks ne niitä laseraseet, mitä ei saa ottaa kouluun? Hey, Mr. Company Man, What's give me in my the- turbo. Ei, se nainen on tasos kuin me. Give me a sec. I'll go grab it. Häksätään se kone. Mä painan eetä. Jee, mä osaan jo pelata. Aika hyvä, sä oot Valikka. hirveä häkkeri, sä painat eetä. Hetkos. Aha. Ok. Ai. Kyllä vielä. Jes. Kato mä osaan tätä peliä. Hah, melkein jäi jumiin. Tiedätkö mihin se pitää laittaa? Joo. Liiku puska. Tähän. No, ei, kun tonne. No mä tiedän, mä vaan pelleen. John, Ei I see sinne. your Mutta jail puska list nyt tekee skills vähän are as sharp omiinsa. as ever. Et sä voi ymmärtää tätä puskaa. No se heitä se nyt sinne ylös, tohon ekaa tasolle. Älä mokaa tätä nyt katsojen nähdä. Tohon tikkaan ja viereen. No niin. Kato kun sille heittää. Hyvä. Ammattilainen koska. Tota ammattilainen. No niin, otas se mukaan ja lautan se tonne purkkiin. Fei.
Sä feilasit. Mut sä beilasit. Au. No niin. Hei tää on hankala. Oikein hyvin. Me ollaan maailman best gamer. Aloitin 5 sekuntia pelistä eikä päästä eteenpäin. Thanks. You really know what girls like, don't Kerekka you? turpaa. Hey, John. Ei John! Both drive for Switchblade? Sure did. John! Hey, what about the bet? 300 What on the best? Thank you, sweetie. Thank you, sweetie. Bitch left. Woman. Y'all settle down now. Enough is enough already. We have a schedule to keep here. Get her done. Tossa siis lyö. Sitä pelkkä näin. Mutta se on varmaan pora. Sä voit mennä sitten. Varo, ettei sä sun päältä. Vittu mä sain hei. Haluat sä Ota sen mukaan, se on sua. Joo. Mä voin näyttää sitä. Niin tuolla on tämmösiä kolikoita, mene siitä. Ai mä luulen, että ei vitsi nyt! Hieno homma minä. Mitä? Oh, come on. Not again. Kato, tää on niinku Minecraft. Tadaa! Tää on 2 viikkoa Minecraftia, mä tiedän kaiken siitä lailla. Se kuoli. Ei se kuollutkaan ollut. Se menetti HP:ta. Mene. Näetkö sä nää? Ai tuolla on HP. Vai onko se joku juoksuramppi, motherfucker? Ei, se on ihan HP. Kuuluuko ton päältä pötä vai kuuluuko tässä pötä vai? Ihan kuule muuta vaan. Siitä sinä. Laukasi sinne. No niin, ja sieltä. Double kill. Kyllä sit kuuluu varmaan ottaa se blokki Kyllä mukaan. varmaan kuluttaa. Eli siis meidän kanavalla tulee olemaan niinku Jos kaikkea. me vaan vedettäis nää nopeesti ihan katsomaan. Ei kun nyt siis niinku, nyt tää on tämmönen shell. Ei jumalauta. Vitsi, sä oot kuule hyvä tässä. Kato, tässä on mennä kyykkä. No niin. Kato. Tadaa! Tadaa. Skills. Au. Oi, se putosi päälle. Kuka on noin fail ihminen? Lisää. Älä mua kato. Ei se blokinkaan päältä voi hypätä. Mä veikkaan, että pitää tulla takaisin jossain, kun tämmönen jollain Zero Gravity modella. Ja Varmaan. sun pitää mennä tosta alas. Moi moi. Kiva beba jätkällä. Niin, Miksi sä pitää olla katsot noin miehen monimutkainen? kyllä. Oh, Kato, ei se yksi... double flashlight. Tää on flashlight. Ota se flashlight. Ota tää pois, tää flashlight. Eikö meillä ole double flashlight? Nyt on Computer, unlock motor bay door 3. Access denied. Area unsafe. Override. Skyrig employee number 90210. Rochard, John. Safety override accepted. Skyrim health insurance suspended. Join Skyrig. It's an adventure. Mennään eka käymään tän suoraan. Mikä toi pikku Se höttiön? ampuu. En mä vielä mene, koska sit mulla on kuollut sinne. Et sä pääsit tosta. Sun pitää mennä alakautta. No miten mä tuon sit tapan? Ota tuolla kiinni toisen grappling hookille. Ei sitä voi Hey, Skylar, we have another Tää on faulty aamussa. droid. I know. Sun ystävä. Stuff just keeps falling apart. Eikö sä? Did you scan the droid? Not yet. No mä luulen, että se piti mennä tuolle joku hissi. Hissi, joka tappaa. Mä en tiedä noin nykyaikaisista hisseistä. Nykyään Hey, Skylar, we have another faulty droid. I know. Our stuff just keeps falling apart. Tällä kertaa me ei jäädä Did you sinne scan the ehkä. droid? Crap. The main bus controller's fried. Uh-oh. You need to destroy Mene it ylös. before the core melts. Mene ylös. Se on se toinen. No go. I'm not getting a G-lifter lock. Your G-lifter has a safety system. Use the maintenance terminal to bypass it. I'll unlock the door for you. Okay, much obliged. Oi. Avaa nyt ton oven. Pirun hieno peli, mä oon ihan... Eikö oikeastaan? Niin. Nyt eikö sä tykkää mukaan? Kyllä mä tiedän. Mistä menis? Mun mielestä on hieno peli. Tuolla Susta en tiedä. Silloin on oikein kaikki John, if the droid splatters Susta en tiedä. we'll be cleaning the motor Susta bay en for tiedä, a mutta week. tykkään itse tästä. Wow, No niin, fuck nyt dude. sitä voi olla. Blow on my mustache I'm worried about. No niin, sitä ammus sen. Ammus sen toiseen napille.
Destination for those nominal. Just. Näin. PC! Skyrate 902. Tässä on PC. Will charge on health insurance restored. Remember, safety first. If a frog had wings, it wouldn't bump its ass a Mutta voi hop. katsella noitakin tyyppejä, onks tässä joku tunne? Pääsee. Good job. Mennään tuolla alhaalla käymään. I'm gonna have to order a new droid. Maximilian's not gonna like this. Maximilian, onko se joku pahista? En mä tiedä kuinka. Yritätkö sitä? Se on semmonen pakko. Missä tiedät? Vetää välistä. Ai Max Miller. Joo, just näin. Sehän kuuluu kaikki. Ai Max Miller. Miksi mulla täällä on joku Max Miller? Se just sanoi Maximilian. Katsokaa, mä James Bond. Eiku. Skylar, gravity coil 22's offline again. No way. I just fixed it last week. Okay, that probably explains why I'm Tää on mun bouncing all päätä over the isompi. place. Crikey. I'll take another look. Lokki, Watch your kato head. tätä. Trickshot. Aha, Se on semmoista nousee ikuisesti, kun se on aina kraplaa se äkkiä. tää on jännästi tehty, kun mä katsoin niinku lasin takaa. Nyt se menee X. Kaikki koneet ja menee YouTubeen. Skyrim. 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 Sottaaks? Skypessä. Niin, se on kesken. Rim. John, sorry to keep Siinä you varmaan toi waiting. pahin. Videopuhelu. The big boss Oh, bye. called. Please tell me you found turbinium. That's a negative. This rock is drier than happy Well. hour at the Betty Ford Clinic. I'm getting serious heat here. Upstairs wants to shut you down. Max, I'm telling you, the geology department keeps sending us to the wrong asteroid fields. John, we go way back. But, well, look. It's been 4 years and 13 asteroid fields since your team found any turbinium. I'm out of excuses. Wait, geology department keeps screwing up, but we're the ones being fired? Seriously? Unless you turn things around this week. Yes. I'm sorry, John. But my hands are tied. Inform the team. Great. I'll let you know when to start packing. Over and out. Se sulkis kymmenen Nyt se sulkis siis kymmenen. Älä se itse tuhoa. Mitään. Se on kiva ero. Eli itse tuhoa. Mitä hemmettä? Ota varat jaa. Se on niinku 12 tonnia Automatic jotain kapoot painoa. again? Hienosti Could lukee you tossa not niinku. fall apart every 10 minutes? I could swear the elevator was offline before. Ui. Something's really wrong with this rock. Hei. Jumping off the rabbit. Dun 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 dun. Backflip. Dun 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 So, dun. noniin, rauha. Good old gravity generator. Generating gravity. How attractive. Minä poistaa. Tuota kautta. Tuota Joo. No niin. Tuo luku voi Tuossa avata on pitää varmaan avata se tuolla. heittämällä. Ei, et sä heitä, sä nappaat sen tollaan. Ota siitä, noin. Sit on sitten paljon sen blogin. Mä hyppäänkin. Kato. No, mä ei oo semmonen, muistit sä Gravity vaan control. hienosti Never leave home without it. Joo. Me alas, tässä pitää mennä alas. Mä kokeilenpä Ei. se tonne. Siellä on kato kortteja. Jos mä Sä kokeilin sen vaan kykyyn, työntää. että sä pystyt käyttää sen gravity rushes joka paikassa. Saako? Niin, sä saat sen kykyyn, mä veikkaan. Mut mene nyt sinne alas. Se olisi kyllä mitään. Left. Niin, sä sait sen jo. Onks tässä mitään? Hei, se menee. Käydään taas. Totta, nyt kun sä otat tonne päälle, niin sä voit nostaa näitä blokkeja. Tiikko pari senttiä. Nyt me sinne alas, sinne tuolta ylös, ja alas tuolla ihan ylös. Tuolla. Me
Niin. Joo. No. Nyt. Aika kova. Aikas tylä. Nyt hyppää tonne alas, tonne. Just sinne, Tonne. Siellä on kolikko. Onko? Valon todistus. Kato alas. Päästät ylös. Mä jees. Jestis. En tiedä. Sit kun täältä ei pääsis ylös. Onks tää tuplahyppy? En mä vaan luulin. Läski putkimies tekee tuplaa. This is awesome. Avesome. Ja nyt kaikki luulee, että mulla on huono ääni. Niinpä. Et sä pääsit vielä siitä läpi. Hyvä. Joo, ja. Siitä. Okay, let's fix this auto-monitor kaput. Hyvä. Kato, kun se on niinku trappi, et kun sä meet sen sisälle, niin sit se ottaa viestää mind control stationille. John, we found something. You better come see for yourself. I'm on the command deck. I'll be there directly. No niin, nyt se menee tapaamaan se naista. Kimi, se varmaan pitää vetää sen reilulle. Noin. Ei, nyt meni yli. Tähän se nyt, kato, nyt pysäytä siihen, pysäytä siihen. Tuo blokki sieltä. Ota se jännä raviitu. Pudota se. Ja sit hyppää sen päästä. No voi lentää ikuisesti. Niin voi muuta. No. Tai sit se... No, se lyönti. Sä voit hypätä sen päältä. Ui. Yksi kiitos. Mä se pitää. Hyvin hypätty. The current situation looks shocking. Jaa, älä niin strikkisaksi. Mä veikkaan, et sinne ei oo ideana, mutta ei mitään. No niin. Tää voi ollakin, en mä tiedä. What the heck is that? Miksi on robottikäsi? We're back in business. It seems like a solid structure of some kind. I think we hit pay dirt. I need to call Maximilian. What is it now, John? Max, we found something. I'm patching you into the feed. Are you seeing this? Yeah. Let me just... Whoa, John. I'd say you and your team just saved your jobs. In fact, take the rest of the day off. In the meantime, seal the area, okay? I'm sending a specialist crew to check it out. Sitten kumminkin se special crew jotain pahoja... Niin, nyt se peli oli siinä. No niin, päästiin läpi. Jee! Klikkaa. Yeah. Läpi. So aren't you at all curious about that thing? Okidoki. Come on. Tää let's jakso just take taitaa a olla ohi tän No putskenen can jälkeen. do. Maximilian ordered it sealed. Joo, me He doesn't jatketaan have sit to varmaan know. tätä taas. I know. We're doing this by the book. Anyway, who knows what's in there? By the book. John, you can be such a square sometimes. Whoa! Noin, Se oli, että like-kistot pidetty meidän matskissa. se oli sitten moria. Tykätkää ja subscribe. Skylar, Se do oli you moro. copy?